Joo, terve. Tällä kertaa tosiaan olen täällä Tuusulan padelhallissa ja yritetäänpä tutustua vähän, mitä padel on. Lähdepä mukaan kuuntelemaan vähän padelin salaisuuksia. Juuri noin. Saa olla kierrettä. Normaalisti se syötetään siellä viivan takaa ja sitten se lyödään tuonne vastakkaiseen ruutuun. Kyllä. Ilpo Kilpeläinen, me ollaan nyt täällä Tuusulassa ja täällä Hyrylässä. Ja me ollaan, onko tämä nyt padelhalli sitten? Tämä on Tuusulan urheilukeskuksen viime syksynä valmistunut padelhalli. Ja nyt ollaan siellä sydämessä, eli täällä padelkentällä. Miten tämä padel sopii sitten tässä nyt itse? En ole koskaan ikimaailmassa nähnyt edes padelkenttää, eli on ensimmäistä kertaa. Miten tämmöinen padel sopii niin kuin aloittelijalle ja kuntoilijalle? Tämä sopii erittäin hyvin. Että tämä on tämmöinen matalan kynnyksen harrastamista. Että tähän pääsee aika helposti kiinni ja tässä pääsee aika helposti jyvälle. Ja esimerkiksi täällä niin tämmöisiä yritysryhmiä, missä on ollut 8 henkilöä, jotka ei ole ollenkaan harrastanut padelia, niin ne on tunnin päästä ollut aivan innoissaan ja saanut pelejä aikaiseksi. Helppo laji ja siihen on helppo pääsee helposti sisään. Sulla on tämmöinen maila kädessä ja pallo kädessä. Näyttää siltä, että toi maila ei ole tennismaila, mutta ei se ole myöskään pingismaila. Miten tämä niinku padel eroaa näistä muista mailapeleistä? No, tämä on hyvin lähelle tennistä, mutta tämä ehkä tempo on vähän hiljaisempi ja lyönnit on vähän hiljaisempi ja pallo pomppii vähän eri tavalla. Tämähän on niin kuin tosissaan helppo päästä sisään, jos on 4 samantasoista pelaajaa, niin peli luonnistuu aika kivuttomasti. Maila on tosissaan erilainen kuin tennismaila, tämä on tämmöinen kova ja tässä on tehty tämmöisiä reikiä, että näitä on hyvin eri tasoisia, mutta aika kevyt kädessä, 365 grammaa yleensä tämmöisen mailan painoja. Täällä on tämmöinen ranneke, että se pysyy hyvin kädessä ja mukava pitää kädessä. Minkälaisia sitten nämä pelit on? Mä ymmärsin sitten tuosta sun puheesta, että niin tämä on 2-2. Joo, 4 peliä. Padeli pystytään pelaamaan myöskin niin kuin parina, eli yksi vastaan yksi, mutta meillä ei ole sellaista kenttää ja ne on aika harvinaisia. Tämä on erittäin sosiaalinen laji. Tässä on 4 ihmistä, yleensä kavereita. Ne on tässä tämän boksin sisällä ja tässä on kiva heittää huulta ja katsoa, miten peli etenee ja kannustaa kaveria. Tämä on hyvin sosiaalinen laji. Että tenniksessä ollaan aika kaukana toisistaan ja siellä niin kuin harvemmin tulee heitettyä läppää. Mutta tässä ollaan aika tiiviisti verkon ympärillä ja kiva mukava sosiaalinen laji. Sanoit, että tämän padelin oppii helposti, tai ainakin kohtuullisen helposti, niin miten sä näkisit sitten, että vaatiiko tämä kovaa kuntoa? No, sanotaan, että se ensimmäinen pallottelu ja tämmöinen niin kuin höntsäpallon lyöminen, niin se ei vaadi kovaa kuntoa, mutta niin kuin kaikki lajit, että kun mennään sitten eteenpäin ja kilpailuihin tai johonkin muualle, niin sitten totta kai tämä on erittäin nopea fyysinen laji, missä niin kuin kuntoa testataan ja oikeastaan suosittelisin, että jos padeliin haluaa tutustua, kannattaa ensin käydä kaverin kanssa varaa mailat ja pallot ja kenttä ja käydä vähän lyömässä. Jos enemmän innostuu ja haluaa lajin pariin, niin sitten on tämmöisiä padelin valmennuskursseja. Ja muutaman tunnin kurssin jälkeen niin on aika hyvin perillä padelin saloista ja sitten saa jo aika hyvää peliä aikaiseksi. Ja miten täällä Tuusulassa sitten Hyrylässä? Onko täällä vastaavanlaisia seuroja tai mistä voisi niinku saada neuvoja? Joo, meillä on täällä Tuusulan tennisseura tai sitten Jarkko Haataja on meillä valmentaja, joka tekee säännöllisesti padel-valmennuksia. Ja jos haluaa lisäinformaatiota, niin kannattaa seurata meidän nettisivuja tuusulantenniskeskus.fi ja sitten info@tuusulanurheilukeskus.fi. Kannattaa laittaa kyselyitä, koska Jarkolla on taas sitten esimerkiksi seuraavia padel-valmennuksia. Tämä on aivan mielenkiintoinen ja minun tarvitsee varmaan itsekin jossain vaiheessa tätä kokeilla. Tervetuloa kokeilemaan. Se oli väärään ruutuun, mutta seuraava menee. Tässä on ihan samalla lailla kuin tenniksessä, niin 2 syöttöä. Jos se ensimmäinen ei onnistu, siinä oli jo hieno syöttö. Niin sitten on 2. syöttö. Yeah,
hienosti meni. Siinä on seuraava innostunut padeliharrastaja. No nyt sitten mä oon tutustunut myöskin padeliin ja täytyy sanoa kyllä, että kyllä tämä semmoinen peli on, että voisin suositella melkein kelle tahansa. Ehkä tämmöinen kömpelyys, mitä mulla oli tässä esiinty, niin se auttaa siihen varmaan, että tulee tuommoista ketteryyttä, nopeutta tämä saattaa vaatia. Mutta tällainen video tällä kertaa, ensi kerralla varmaan ihan toisenlaiset videot. En tule tekemään kyllä ehkä padelista tämän kuun aikana.